keskiviikko aamua vaan, tai aamupäivää pikemminkin. Oliko se tiuku on suurin piirtein 10:30. Joo, tässäpäs tällä kertaa täällä Galen Gonginurgauksessa possua ja pottuja. Tosissaan tommosia reilu maustamaton porsaan ulkofile pihvi. Pihviä on siellä ja aina me pistelen tuohon tirisemään jo, onko se pannu. Pannu kuuma jo rupee olemaan. Ja nämä on hyvästi silleen tehdä, että antaa niitten huoneen lämmössä jonkun aikaa olla, että ei suoraan pistä niinku tuolta jääkaapista sitten tähän pannulle. Kyllä. Ja sitten tosissaan pottuja myöskin täällä tulossa, niin perunathan normaalisti keitetään, voi niitä höyryttää ja tai paistaa, mutta pottaatithan voi myöskin mikrottaa. Kyllä. Tosissaan kun muutaman kappaleen vaan tässä, niin hän ruvetaan sen takia vesiä keittelemään, niin sinne vaan lautasen pohjalle. Oho, hän huuruun menee. Tää on niinku vähän niinku höyryttämistä. Lautasen pohjalle tosissaan vettä pikkusen tonne ja hei kun vaan pottaatit sinne tirisemään. Kyllä, niin se on. Joo, mutta minä rupean maustata näihin lätkimään ja sitten hei kun syöpöttelemään. Kyllä, siinähän sitä olisi, pottua ja possua, tai possua ja pottua, mitenkäpäin nyt vaan. Kukakin haluaa sanoa pakastin kylmää omenamehua. Ai. Juu, kyllä tää oli tämmönen ruoka, niin tää on kyllä erittäin yksinkertaista tehdä ja valmistaa ja nopea. Nämä pihvitkin, olisiko semmoisen, minkähän aikaa niitä kärtsälin tuolla pannulla? Olisiko 10 minuuttia mennyt? Ja perunassa sitten meni tuolla mikrossa kanssa, niin olisiko semmoinen 10 minuuttia? Erittäin yksinkertainen ja nopea sapuska. Ja hyvä. Kuumaa. Kirsikka tomaatteja ja tuore kurkkua sitten myöskin vielä tähän safkaan. Tuli vaan mieleen, että olisi vaikka HP-kastiketta, niin voisi nimittäin sopia aika mainiosti tämmöiseen sapuskaan. Mutta tosissaan, perunat voi myöskin mikrottaa. Tarvii ruveta vesiä käyttelemään. Kyllä on oikein maittava startti keskiviikkopäivään. Joo.
minä vasta jatkan tässä herkkuhetkeä ja sitten tuonne askareitten kimppuun takaisin. Ei kun vaan keskiviikon jatkoja sinne joka iikalle näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tänne.